Hyvää iltaa, arvon vieraat. Tää homma lankes nyt mulle. Mulle kerrottiin ensin, että voisit sä pitää tai sanoa kiitos-sanat. Mä sanoin, mikäs siinä, jos ei joudu puhetta pitämään. Ja sit eilen tuli sähköposti, että joko sä oot valmistellut puheen. Iski paniikki ja raven aamulla muutaman sanan tohon ranskalaisilla viivoilla ja kirjoitin niin pienelle, että nyt en näe siitä mitään. No, oikeesti tässä tilanteessa yleensä kysyttäisiin, että jos olisi toimittaja paikalla, niin se kysyisi, että miltä tuntuu, niin vastaisin. Ja mä luulen, että aika moni näistä meistä palkituista vastaisi, että olo on ihan kuin olisi saanut osinkoja. Tämä on sinänsä mielenkiintoinen tilanne. On hienoa, että on paljon porukkaa, mutta toisaalta on vielä hienompaa, että on niin kirkas valo, että mä en näe yhtään kuinka paljon siellä on porukkaa, koska tämä ei ole meikäläisen luontaista. Mä oon kouluaikaa ollut mies tai poika, mikä ei suostunut pitämään esitelmää, kun jännitti niin paljon ja sai joka kerta nelosen. Ja nyt mun tarvitsisi yli 2000 fiksulle yrittäjälle puhua jotain järkevää ja saas nähdä, mitä tästä tulee, kun joutuu pitkälti lonkalta vetämään. Toisaalta matkan varrella on myös oppinut sen, että aina kun on live-lähetys, mikä tämäkin nyt tavallaan on, niin pitää käyttää tilanne hyväkseen. Ja täällä on muutenkin viittailtu tänään niin kovasti, niin käytänpä tilanteen hyväkseni ja kysyn, että moniko teistä on juonut Laitilan kukkoa? Vau. Nyt joku valehtelee. Meidän markkinaosuus on alle 2%. Tää tarkoittaa sitä, että Markku, nyt tarvitaan rahaa ja isompi paniikki. Multa kysyttiin myös, koska ennen tätä palkitsemista niin tiedotusvälineille annettiin lupa haastatella meitä kaikkia ja kaikilta varmaan kysyttiin sitä, että tarvitsisi sanoa jotain viisaita mietteitä yrittämisestä ja mulle se oli ainakin äärimmäisen hankalaa. Mä en oikein osannut sanoa mitään. Sitä on vaan elänyt ja yrittänyt ja kipinöinyt ja yrittänyt tehdä oikeita asioita ja välillä onnistunut ja välillä ei. Ja semmoinen asia tässä, tai mikä on sinänsä luojan lykky, että Suomessa niin yrittämisen aloittaminen on helppoa. Silloin 1993, kun itse aloitin tätä touhua, niin sen huomasin, että yrittäminen on helppoa. Ehkä tässä yrittämisessä on vaikeampaa se, että osaisi lopettaa ajoissa. Niitäkin esimerkkejä on aika paljon, ketä ei ole sitä pystynyt tekemään. Ja onhan tää touhu ihan kiva, mutta kyllä se oikeesti on niin, että varmasti moni yhtyy siihen asiaan, että en mä nyt tiedä onko lopettaminen lähellä, mutta ei paljon puutukaan, ellei yrittämisen kannusteet ole kohdallaan, koska ahneitahan me ollaan kaikki kuitenkin. Ainakin pitäisi olla, eihän tässä muuten ole hirveästi itua. Ja totta kai jos tilanne menee siihen, että ne kannusteet menee siihen malliin, että vaikka kuinka yrittäisi ja kantaisi vastuuta ja löisi kipinää, niin mitään muuta ei tapahdu, kun vaatteet kuluu, niin kyllä se tietysti pidemmän päälle harmittamaan rupeaa ja tarvii ruveta sitä lottovoittoa hakemaan, että pystyisi yrittämään. Mutta toi ministeri Pekkarisen puhe loi uskoa siihen, että kannusteet tulee olemaan kohdallaan myös jatkossa. Muutenkin yleensä aina näissä juhlapuheissa puhutaan siitä, että yrittäjä tarvitsisi saada tähän maahan lisää. Ja se pitää varmasti paikkansa. Mutta se on myös ihan saletti, että ei niitä yrittäjiä kyllä ainakaan nuorista lisää saada, mikäli ne pelotellaan lähestulkoon, sanoisiko sitä rumasti vaikka paskahalvauksen partaalle siitä, että kun jumalattomasti sä joudut tekemään töitä ja kantamaan vastuuta ja kaikkea muuta mahdollista. Tarvitsisi tuoda esiin myös semmoisia tarinoita elävästä elämästä, että ei sitä aina tarvii niin neropatti olla, että homma saattaa siltikin mennä ihan hyvin. Et jos ajattelee meidänkin tarinan alkuun, niin
en mä nyt tarkoita, etteikö Markku olisi neropatti, mutta jos tämäkin touhu on alkanut Markun kotoa SodaStreamilla hiilihapotetusta äitin mustaherukkamehusta, niin ja mitä mahtoi tapahtua. Sinänsä se ei vielä ole mitenkään huvittavaa, mutta sitten kun ajattelee sitä, että mikä oli se ensimmäinen kohderyhmä, mitä tässä niin kuin ruvettiin tavoittelemaan, niin se oli saksalaiset raskaana olevat naiset. Herää kysymys miksi, mutta ajatus oli, että siis pojat oli aikansa edellä silloin, eli siihen aikaan ei funktionaalisista elintarvikkeista puhuttu mitään, mutta tarkoitus oli tehdä suomalaisista marjoista limonaadia, jossa ei ole mitään lisäaineita eikä mitään muuta mahdollista, niin kuka ihme semmoista sitten joisi? No, naiset. Mutta se on liian iso kohderyhmä, täytyy supistaa. No mitkä naiset? Saksalaiset. Saksalaiset naiset varmaan on hyvin valistuneita, mutta se on edelleen jumalattoman iso kohderyhmä, täytyy pienentää. No saksalaiset raskana olevat naiset, niin ne ei ole kroppaisi mitään ylimääräistä. Ja mä oon aina sanonut että meillä on ollut, meidän tarinassa on ollut 2 siunausta. Toinen on ollut se, että me on oltu persauki ja toinen on ollut se, että me ei ole tiedetty mistään mitään. Se on alkuaikaan ollut oikeasti, se on ihmeellisesti stimuloinut aivotoimintaa ja sitten on joutunut keksimään jos jonkunnäköisiä kommervenkkiä, jotka on henkissä säilynyt ja erinäköisiä markkinointikikkoja. Me on aina panostettu siihen, että se markkinoinnin maksaisi joku muu kuin me itse. No, mutta kiitoksiin, sitä vartenhan mä tänne tulin. On tosi hieno juttu, että tässä matkan varrella mä vähän kattelin niitä, ketä on niin kuin aikanaan palkittu ja ketä nytkin palkitaan, niin on hienoa, että palkitaan erilaisia yrittäjiä, että on yhtiöitä, jotka on yhden henkilön omistuksessa ja sitten on tämmöisiä kummallisuuksia niin kuin mekin, kun meillä on 500 tehtaanomistajaa ja silti mä pidän itteeni yrittäjänä ja olen koittanut kovasti kaiken aikaa tehdä sitä asiaa sillä samalla asenteella, että epäilen, että ellei olisi asenne ollut kohdallaan, niin eihän tästä yhtään mitään olisi tullutkaan. Ja nyt tälläkin kertaa meillä on täällä palkittuna on nuorempaa ja vanhempaa yrittäjää ja me Vakka-Suomen joukkue, me ja Mauri, ei Pekkarinen vaan Kontu. Virvoitusjuomatehdas on aloitettu 1995 ja mä oon itse aloittanut yrittämisen 1993. Mauri on aloittanut 90 ilmeisesti ja me ollaan semmosia yrittäjäuralla vielä niin kuin vaippa-ikäisiä verrattuna näihin muihin. Ja me koitetaan myydä kovasti kaikille mahdollisille, ketä meidän juomia ostaisi, niin olutta, siideriä, lonkeroa ja limonaadia. Mauri, jos mä oon oikein yrittänyt, niin Mauri yrittää täyttää maailman kaasuhöyrystimillä ja lämmön kehittimillä ja mitä kaikkea niitä olikaan. Sitten mä hiukan taustoja tutkin tässä ja tostakin pikkasen näin videolta, niin sitten taas Riitan firmaa kun kattelin, niin tuli semmoinen olo, että kaikki kaksijalkaiset, mitkä mettässä häärii, niin niillä on jotain niin kuin heidän yrityksen tuotteita päällä tai selässä tai alla. Toki niistä on mettässä häärivistä kaksijalkaisista aika iso osa on ilmeisesti varusmiehiä, jos mä oon oikein ymmärtänyt. Mut se, ketä mä tästä porukasta karehdin eniten, on Ilkka. Ilkka myy traktoreita. Se on jokaisen pojan unelma. Toki siitä sivusta menee 50 000 muutakin komponenttia. Mutta tässä salissa on varmasti paljon yrityksiä ja yrittäjiä, jotka tulis tai pitäisi palkita ja paljon semmoisia, mitkä tulee tulevina vuosina varmaan saamaankin vastaavan palkinnon. Sen kun kipinöitte vaan ahkerasti. Meidän kaikkien puolesta haluan kiittää totta kai paikallisjärjestöjä, jotka on meidät tähän ehdolle asettanut ja asia on menestyksekkäästi mennyt.
Totta kai erittäin suuri kiitos Raadille, joka on tehnyt näin järkyttävän viisaan päätöksen, että on meidät tänne lavalle myös saattanut. Vaikka tässä puhutaan yrittäjäpalkinnosta ja se helposti ajatellaan, että se kohdistuu siihen yrittäjään, mutta mä ainakin henkilökohtaisesti katson, että tämä on palkinto yritykselle ja sitä kautta myös kaikille niille, ketä sen yrityksen piirissä on ja varsinkin henkilökunnalle, mikä tämmöisen kaiken toiminnan mahdollistaa. Kiitos Pilppulan Markulle, kun keksi näin pöljän idean. Yksi taho, mikä yleensä jää näissä aina kiittämättä, ja mun mielestä tänään voitaisiin ottaa semmoinen ohjenuora, että kaikki vois kiittää, koska yrittäjä saa monta kertaa kunniaa, mutta aika monella yrittäjällä on myös puoliso, mikä joutuu joko katsomaan taustalta ja pitämään naruista kiinni, kun kipinöi liikaa, tai sitten se sattuu olemaan siinä rinnalla koko ajan. Mulla on ollut onni siitä, että vuodesta 1993 mun puoliso on ollut viereisessä huoneessa ja pitänyt niistä naruista kiinni, ettei ole keulinut liikaa, kun on ruvennut hyperventiloimaan. Kiitos Sanna. Ei muuta kuin meininki on ihan hyvä. Ehkä se vimma vielä puuttuu, mutta aika lupavasti jo kipinöi. Tänään pidetään hauskaa iltaa, nautitaan toisistamme, nautitaan hyvästä ruuasta. Ikävä kyllä juomapuolella joudumme tyytymään tänään korvikkeisiin. Mutta onneksi meillä on Matti ja Teppo. Kiitos. Hyvä naiset herrat! Rami Aarikka! Ja lupaatko Rami yhden asian? Älä ikinä valmistele puheita. Kiitoksia. Sitten hyvät ystävät, jos on valokuvauksen aika, niin nyt olisi paikka ottaa sitten